Terve ja lämpimästi tervetuloa matkalle rumpujen maailmaan. Tässä jaksossa on kyseessä haastattelu-spesiaali. Mulla kävi tässä taannoin täällä vieraana tällainen tunnettu suomalainen rumpali, ammattimuusikko. Kaverin nimi on Harri Alakojola. Ja Harrihan tunnetaan monista yhteyksistä, muun muassa Aki Sirkesalo-bändistä ja ynnä muusta monesta, mutta haastattelussa selviää tarkemmin, mitä kaikkea Harri on kerennyt tekemään ja mitä tekee tällä hetkellä. Eli mennään pikemmittä puhetta tsiikaa haastattelua, niin pääsitte tekin nauttimaan. Hyvä. Menkää haastatteluun sitten. Eli miten sun taival on lähtenyt liikkeelle rumpujen maailmaan? No se on lähtenyt sillä tavalla, että varmasti niin kuin monet muut munkin ikäiset, niin oli kotona rakensin kattiloista ja pahvilaatikoista rumpusettiä. Ja niillä sitten rämisteltiin siinä aikansa, kunnes sitten mä sain oikean rumpusetin noin 12-vuotiaana. Okei. Hoshino-merkki. Hoshino. Mitkä pellit oli? En muista. Jotain ihan... Yksi taisi olla. Haitsut ja yksi. Sillä pääsi hyvin alkuun. Erittäin hyvin. Joo. Varmaan ne teinivuodet on ollut niitä ratkaisevia aikoja sullakin. Niin miten se aika suurin piirtein? Osaatko sitä lyhyesti kuvata? Joo, no ei. Siinä soiteltiin kavereiden kanssa ja mähän soitin kyllä välillä niin kuin myös kitaraa ja että muitakin instrumentteja. Mutta ihan kaveribändeillä yläasteaikana ja siitä sitten, kun menin lukioon, niin siellä oli sitten taas uudet kuviot. Ja sitten niin kun mä asuin Nurmossa, eli Seinäjoen naapurikunnassa, niin sitten siellä sitten muodostettiin bändejä. Ihan normimeininki. Niin, eli niin kuin kaikilla meillä varmaan niin. Samanlainen. Kyllä. Tarina siinä suhteessa. Sitten sulla on lähtenyt homma astetta vakavampaan suuntaan jossain vaiheessa, mutta mitä silloin tapahtui sitten? No siis se oli ensiksi näitä tosiaan paikallisia bändejä ja niiden kanssa tehtiin keikkoja ja aika paljonkin erilaista, mutta sitten mä jouduin sattumalta, jouduin tuuraamaan mun opettajaa Myllymäen Seppua tuonne Einin keikalle, Kauhajoen kasinolle. Ja ihan kylmiltään. Mutta siitä se lähti sitten niin, että Eini soitti siitä parin kuukauden päästä ja sitten tehtiin vuosi Einin kanssa keikkoja. Okay. Se oli niin kuin ensimmäinen ammattilaiskokemus niin kuin 18-vuotiaana. Semmoinen vuosi varmaan vie aika paljon asioita eteenpäin. Joo, ja monella tavalla, koska niin kuin, tämä on kumminkin on 80-luvun alku. Mm. Mä olin 18-vuotias ja bändissä oli muitakin samanikäisiä kloppeja. Niin just. Niin kaikenmoista sattui ja tapahtui, mutta paljon soitettiin kyllä. Joo, ja nimenomaan se soitto varmaan on se, mikä asioita niin kuin soitannon näkökulmasta. Ehdottomasti, niin kuin, että jälkeenpäin on tajunnut sen, että siinä tuli tuollaista käytännön. Joo. Käytännön oppia, miten asiat toimii käytännössä. Ja... Muistatko sä yhtään, kuinka paljon oli ehkä sen vuoden aikana keikkoja? Oliko satoja? Oli niitä tosi paljon. Siis sen mä muistan, että kesä, heinä, elokuussa oli 4 vapaapäivää. Okei. Niin, 4 vapaapäivää. Joo, toi oli se tahti. Nuorena jaksaa. Joo. Ei tänä päivänä varmaan enää ehkä ihan niin tulisi. Niin, en tiedä jaksaisiko, mutta en mä tiedä, onko semmoinen enää edes mahdollista kellään. Alkoiko siinä vaiheessa tämä Amerikan matka vai miten se meni? Kyllä se alkoi sitten, kun mä sen Einin aikana tutustuin, koska siinä bändissä soitti kitaraa Rami Hillilä. Okay. On soittanut Menneisyyden vangeissa muun muassa. Joo. Hänen veljensä Markku Hillilä, joka on lääkäri, mutta vieläkin soittaa Tuomari Nurmion kanssa. Kyllä, kyllä. Niin Markku oli tilannut tämmöiset hakupaperit sinne Musicians Instituteen.
Ja mä satuin näkemään ne siellä. Mä olin siellä kahveella kylässä jotain. Sitten se jäi niin kuin muhimaan mieleen. Ja sitten jossain vaiheessa sitten tuli se päätös, että mäpä haen tonne. Niin siis mä olin siellä Jenkeissä niin kuin 86-87. Joo, okei. Okay. Okei, ja se on ollut just sitä aikaa silloin, kun niin se ei ehkä hirveän niin kuin yleistä vielä täällä Suomen lakeuksilla ollut se semmoinen, että lähdettiin ulkomaille opiskelemaan. Että se tuli varmaan ehkä vähän myöhemmin vielä se semmoinen isompi invaasio. Joo, ehdottomasti, että tässä kyseisessä koulussa, niin olikohan siellä yksi ollut ennen mua. Siihenkin aikaan jo oli tuolla itärannikolla ollut noita ainakin jatsareita. Ja... Joo. Joo. Mutta se Amerikka, niin kuin Pohjanmaaltahan on lähdetty Amerikkaan niin kuin vuosisatoja. On. Ja säkin lähit. Mäkin lähdin, joo. Teit sen oman matkan sinne ja minkälainen kokemus oli mennä sinne Jenkkeihin? Se oli olihan se taas kerran niin kuin jälkeenpäin. No silloin kun mä päätin sinne lähteä, niin se oli niin kuin semmoinen, osaltaan se oli sitä, että mä mietin, että mitä tässä rupeaisi niin kuin tekemään. Ja sitten niin kuin se vaihtoehto tuntui niin kuin jotenkin miellyttävältä, että mennään nyt kokeilemaan. Niin. Ja sitten kun mä sinne piti lähettää niin kuin tommonen äänite, ja mä tein sen tuolla Seinäjoella studiossa, ja sitten sieltä tuli vaan tieto, että onko sulla rahat tilillä, että se piti todistaa. Just. Ja sitten mentiin sinne. Joo. Ja mutta taas kerran niin kuin jälkeenpäin, niin sen sitten tajus, että isoin Antti, se oli niin kuin elämän kokemus siinä vaiheessa. Että se oli kova juttu. Aivan, aivan. Ja siellähän tietysti pääsi varmaan tutustumaan vähän suuren maailman meininkeihin ja näki varmaan tunnettuja, hienoja rumpaleita siellä myöskin. Joo, koska siellä koulussahan oli ihan A-ryhmä opettajana, että siellä oli Porkkaro ja Faija oli, ja sitten Steve Houghton, semmoinen big band rumpali, Ralph Humphrey. Joo. Ja mun henkilökohtainen opettaja ja muutenkin yksi näitä pääopettajia oli semmoinen Casey Shorell. Okei. Se on, nyt ei mulla herätä kelloja, mutta onko hän muuta kuin opettajana tunnettu, mutta onko hän soittanut? Niin. Soitti kauan aikaa Gino Vanellin bändissä. Okei, eli on. Sitten Chaka Khanin kanssa. Hän muun muassa soittaa rumpuja tuossa Nightin Tunisialla, levytyksessä. Okei, just. Ja niin kuin sessiorumpali ja monissa muissakin kokoonpanoissa. Aivan, eli tunnettuja kavereita, joita ei välttämättä suuri yleisö ehkä niin tiedä. Niin, juuri näin. Joo. Aivan. Niin. Mutta minkälaista oppia siellä sai? Se oli tuommoinen käytännön koulu. Et siellä oli, siis silloin kun mä aloitin, kun mä menin sinne, niin siellä oli, siinä koulussa oli niin kuin rumpaleita, basisteja ja kitaristeja. Ja se oli vielä siellä niin sanotulla vanhalla pienellä puolella. Ja mutta se opetus oli hyvin tuollaista käytännönläheistä. Ja siellä kävi käytännössä sitten viikoittain. Siellä oli paljon muitakin opettajia, siis kuin nämä neljä. Mutta sitten kävi vielä viikoittain, kävi niin kuin siellä pidettiin workshoppeja ja masterclasseja ja tällaista. Että totta kai kun ne tunsi kaikki, niin siellä kävi kaiken muista sakki. Aivan. Ja jos ajatellaan sitä sun semmoista päivärytmiä, miten sä siellä teit, niin koostuiko se pääsääntöisesti vaan soittimen harjoittelusta ja ehkä muutamasta oppitunnista vai miten se tapahtui? Tuliko siellä paljon soitettua? Oliko sitä? Kyllä nimenomaan, koska se oli se, niin kuin se idea, että siellä soitetaan paljon. Että siellä niin kuin, se oli 24 tuntia vuorokaudessa auki ne treenikämpät. Ja sinne sai siis mennä koska vaan. Just. Ja sitten oli kaikki tunnit vielä siihen päälle. Mä en nyt muista, montako tuntia oli päivässä. Se vähän vaihteli, että minkälaisen tavallaan ohjelman otti. Ja niillä tunneilla sitten soitettiin myös. Että. Aivan. Ja sitten siellä oli kaiken näköisiä bändihommia myöskin sitten liittyen tähän. Joo, kyllä. Koko ajan. Workshoppeja. Joo.
itse suurena Porcaro-fanina, niin pakko kysyä, että kun tämä on ollut kuitenkin sitä aikaa, kun Porcaro on ollut niillä samoilla huudeilla paljon ja varmaan sunkin tota, niin kuin, en tiedä onko ollut esikuvana, mutta tota, niin kuitenkin niin varmasti olet tiennyt kaveri jo silloin. Ja. Joo, totta kai, ja totta kai se oli niin kuin eihän kukaan järjissään oleva lyömäsoittaja voinut olla tuntematta kaveria. Ja mulla on semmoinen ensimmäinen kokemus hänestä oli niin kuin, kun mä menin sinne kouluun. Ja se oli ihan, olisiko ollut jopa ensimmäinen tai toinen päivä, kun niin kuin oli tavallaan normaali koulupäivä. Ja siellä oli siis semmoinen tapa, että niitä oli niitä pikkusaisia luukkuja, missä oli rumpusetti. Että sun piti itse viedä bassarin pedaali ja symbaalit, että pääsi treenaamaan. Ja siellä kulki käytävillä sitten kavereita niin kuin nämä kassit olalla. Ja tota, se oli eka tai toka päivä ja mä kävelin siellä, katselin, että missä olisi vapaata. Sitten mä tulin tutun näköinen jätkä vastaan ja tulin lähemmäksi. Ja se on Porcaro, Jeff Porcaro. Okay. Ja sillä on ihan sama kassimeininki ja se tiirailee. Ja sitten mä, niin kuin, että mitä sä täällä teet? Niin. Niin kuin mä en osannut edes sanoa päivää tai mitä. Niin. Mitä sä täällä teet? Niin sitten se oli niin kuin, että joo, että faija sanoi, että tota, mene tonne treenaan, ja kyllä sieltä löytyy kämppiä, että hän etsii vapaata kämppää. Okei. Okay. Sitten lähti etsiin kämppää, mä lähdin etsiin kämppää. Se oli ensimmäinen kohta. Okei. No tuliko vielä jotain muuta vastaavia siellä niin kuin eteen, että pääsit sen kanssa tekemiseen? Kyllä, tota, no hän kävi pitämässä sitten niin kuin pari kertaa tämmöisen jonkun workshopin, että tota, minkälaista antia sieltä sai? Oliko niin kuin, tuntuko, että vau wow, tai jotain? Totta kai se tuntui, kyllähän se tuntui ihmeelliseltä siihen aikaan, koska niin kuin ei ollut nettiä eikä mitään. Niin. Sitten, että tossa ja se nyt on. Lankapuheli oli niin. Se, millä soitettiin. Niin, että tossa se jätkä nyt on. Just. Että tota, mulla on erittäin vahva muisto, kun meitä oli semmoinen, mitähän mä sanoisin, 8 kaveria. Ja tota, Jeff tuli pitämään semmoisen, mentiin semmoiseen pikkukoppiin, että me just mahuttiin sinne kaikki. Ja Jeff tuli pitämään niinku tommosen pienen oppitunnin, näyttää, että miten tämä homma menee. Ja se oli joku huonossa kunnossa oleva tamasetti, niin kuin ne kaikki oli huonokuntoisia settejä, eri merkkisiä. Mutta tota, se istui siihen setin ääreen, sitten se taputti ne läpi ja viritti vähän pikkutomia. Ja totta kai joku kysyi sitten, että soita nyt Rosanna. Ja se lähti soittamaan sitä. Ja niin kuin siinä vaiheessa mulla välähti, että ei juman kautta kuulostaa ihan samalta kuin levy. Että se ei ollut niistä kamoista kiinni. Se oli täsmälleen se juttu. Just. Niin tota, sanotaanko näin, että sen jälkeen mä en ollut niin kamaorientoitunut. Se oli hyvä oppitunti. Kyllä, ehdottomasti joo. Ei kun ihan samanlainen kokemus on tota, ihan lähempää, niin mietti sen Miri. Mirillä on hieno soundi ja touchi ja kaikkea. Ja se hankki uudet rummut. Tästä on jo aikaa, mutta tota, sitten se oli niinku innoissa, että no nyt lähtee. Ja sitten niinku, että kuuntele. Ja se soittaa. Ja se oli, Miri, sä kuulostat itseltäsi, että ei, tässä ei ole mitään uutta. Sitten se oli vähän myrtsinä. Kyllä, kyllä. Näinhän se menee. Kitaristilla on ihan sama juttu ja varmaan basisteillakin. Että on, kuulostaa joo. Itseltä ihan sama, mitkä kamat on. Niin aina kuulostaa itseltä. Mutta sitten tota, sit Porcarosta vielä, että käytiin monesti katsossa, se otti siellä klubeissa. Ja tota, oliko tämmöinen klubi tuttu tai varmaan oli, kun tämmöinen kuin Baked Portal? No siellä oltiin koko ajan. Siellä oli joka viikko kaikenlaista. No, oliko silloin vielä esimerkiksi vinikolajuutta? Oli. Ja se oli siellä sitten kanssa pyörimässä. Oli. Sieltä on aika legendaarisia äänityksiä mullakin kyllä. Että aivan. Ja sitten kun se klubi on, mä en tiedä, ootko sä käynyt siellä? Mutta no en ole käynyt, on, mutta siis tiedän kyllä niin kuin tämän. Ja se on vissiin nykyään muuttanut eri paikkaan. Se on, se joo niin mäkin kuulin. Mutta että se oli, siis silloin se oli, mitähän sinne mahtuu, se olisikaan 50 henkeä. Just, jos mä nyt pieni paikka. Niin, että sä, ja lava on siinä ja sä lähellä oot sä missä vaan. Aivan, just. Ja sitten niinku just Porcarokin, niin se oli siellä, ne oli Lukaterin kanssa
Ja siihen aikaan Lukateri soitti aika kovaa. Siis se, siellä oli välillä sellaisia hetkiä, että ei se kannuja kuulunut hirveästi. Kitaravalli määräsi. Mutta sitten siinä pääsi hengailemaan niiden kanssa ja Jeffillä oli semmoinen tapa, se tarjosi aina oluet. Ja se oli ihan... Hänestä ei ollut kauheasti niinku mitään huonoa sanottavaa kenelläkään. Ei missään vaiheessa. Se jalat maassa kaveri. Ehdottomasti. Ja sehän tuli sitten niinku varmasti isältä, että isänsä oli samanlainen. Aivan. Ja ei ollut pienintäkään semmoista, että se... Vaikka olisi voinut kuvitella, että aihetta olisi olla enemmänkin. Niinku... Aivan ehdottomasti. Ja totta kai se suurelta osin se karisma tulee myös siitä, että niin kuin kaikki tiesi, kuka hän on ja niin, mitä hän on tehnyt. Kyllä, ja siis kuinka aikaisin hänen ura alkoi. Että se alkoi kuitenkin jo 70-luvun alussa. Joo. Ja heti mentiin melko lailla niin kuin isoihin kyllä. nimiin. Joo, ja niin ja tuota, Sony ja Sherko oli ensimmäinen. Se voi olla jo, mä en muista. Joo. Ja Steely Dan tuli hyvin alkuvaiheessa. Niin, joo, se oli ihan nuori poika, kun se soitteli. Niin. Kyllä, että se tietysti varmasti tekee osansa siellä. Kävimme sen himassa kerran, niin kun se myi symbaaleja. Aha, se ilmoitti meille, että tulkaa katsoa, että hänellä on symbaaleja myytävänä. Ja mentiin sen eteiseen sitten. Ja niitä oli siis, niin kun, se oli ihan järkyttävä määrä niitä kasseja, mitä sillä oli. Mutta mä muistan vaan, että mä en ostanut mitään, koska niin kun, niitä oli niin paljon, että ei mitään niin, mahdollisuutta. Menee niin kun niin. Ihan randomina sitten. Ja. No joo, mutta se Amerikan reissu sulla sitten... Se kesti sen, mitä, puolitoista vuotta koulu? Joo, se oli puolitoista vuotta. Joo. Puolitoista vuotta. Ja siellä tarttui ainakin varmaan englannin kieli tarttui hyvin päähän. Niin, no se oli pakko, kun mä menin sinne yksin. Niin, sulla ei ollut ketään suomalaista tukena. Ei ollut. Se on muuten varmaan nuorelle miehelle, niin se on kova paikka lähteä yksin tolleen. Niin. Riippuu, miltä kantilta sitä katsoo, että mä olin niin tohkeissani ja innoissani, kun mä menin sinne. Niin, että sä et miettinyt sitä sen kummemmin. Ei, mä sitten. Se vaan, jees. Niin, ja siellä oli heti tuli hyviä frendejä ja joo. Oli semmoinen avoin meininki. Aivan. Oliko siellä muuten niin kuin Euroopasta ylipäänsä niin kuin muitakin tyyppejä vai oliko ne sitten jenkkityyppejä ne muut, ketä siellä oli? Siellä oli siellä Ruotsista ja Tanskasta jonkin verran. Joo. Oli ehkä muutama brittikin ja Keski-Euroopastakin oli muutama, mutta sitten kyllä Aasiasta oli paljon, että oli japanilaisia oli paljon. Ja... Okei, se yllättää vähän se. Joo, mutta sitten enimmäkseen amerikkalaisia tietenkin. Joo, aivan. Ja siellä oli tukuittain oppilaita, eli niitä oli paljon. Joo, ja sitten kun ensimmäisen... Kun mä olin siellä ollut puoli vuotta, niin se valmistui se uusi rakennus, mikä oli noin 10 kertaa isompi. Joo. Ja sitten se räjähti se oppilaiden määrä. Just. Et se eka puoli vuotta oli siinä mielessä myös makeata, koska meitä oli aika vähän. Okay. Kaikki tunsi kaikki. Joo. Ja se oli hyvin intiimi se. Joo. Eikä siinä ollut mitään vikaa siinä isossakaan prokkiksessa. Mutta niin, totta kai se muuttuu. Se muuttuu sitten se. Skene oli silloin kasarilla aika vahvasti sitä semmoista, että studiossa niin kuin nämä nimisoittajat työskenteli. Kyllä. Teki tietenkin varmaan myöskin paljon keikkoja, mutta se päätyö oli niin kuin esimerkiksi just Porkarolla, niin päivät pitkät studiosessioita vaan. Kyllä. Siinä mentiin. Joo, ja kynttilää poltettiin molemmista päistä, mutta niin se oli kyllä muillakin. Että... Niin, ja siis niin kuin nyt esimerkiksi tässä Porkaron oma elämänkerta, joka on niin kuin postuumisti tehty ja julkaistu ja jonkun toisen kirjoittama, eli ei tietysti voi ihan faktana pitää ihan kaikkea, niin. Mitä siellä sanotaan, mutta jos niin kuin ajatellaan, että se tarina on kuultu jostain suht lähellä olevasta lähteestä, niin silloin se todennäköisesti on lähellä totuutta. Joo. Silloin se asia, niin siellä kuitenkin niin kuin tuli tämä kuvio niin kuin hyvin saattoi olla yhden vuorokauden aikana niin kuin useampia. Joo, kyllä. Ja siis sanotaan näin, että se saattoi alkaa puolen päivän aikaa ja kyllä. Se saattoi loppua seuraavan vuorokauden puolella tyyliin vaikka 3-4 aikaa aamuyöstä. Joo. Ja eihän kukaan ihminen, niin kuin normaali ihminen, jaksa niin. Sellaista ilman jotakin tietynlaista... Niin kuin
lisäboostia niin sanotusti. Joo. Eli tuota, kyllä siellä varmaan on ollut sitten ehkä jotakin. Mutta siis se oli, niin kuin sä sanoit, niin se töitä oli niin, eihän sitä voinut sanoa ei. Joo, niinpä varmasti näinkin. Ja siis niin kuin varmaan tulee koko ajan vaan houkuttelevempia ja houkuttelevempia tarjouksia. Joo, enemmän ja enemmän rahaa pöytään. Niin. Kyllähän se ihmistä niin kuin luonnollisesti vie niin kuin siihen suuntaan, että niin, pitää niin, päästä tekemään niin, toi niin. Keikka, koska tuosta sanoi hyvä liksu. Niin, ja sitten tota, koska niin kuin noi A-lista siihen aikaan, niin ne periaatteessa ei pyytää mitä vaan, että niillä oli niin kuin ammattiliiton mukaan oli niin kuin scale, mutta sitten voi pyytää double scale ja triple scale ja sitten oli niin kuin, voi pyytää mitä vaan, jos joku oikein haluaa. Larry Carlton kertoi siitä just noista ajoista, että hänellä oli niin kuin koko ajan oli niin kuin töitä. Ja sitten vaimo sanoi, että nyt menee parkut jakoon, jos ei tämä niin kuin muutu tämä tilanne, kun ei se ole näkynyt kuukauteen taas. Niin sanoi, että hän nosti hintaa 100% ja vähensi keikkoja 50%. Teki puolet vähemmän keikkoja, mutta sai enemmän liksaa. Enemmän liksaa toimii. Hyvä logiikka. Tota kannattaa kokeilla, jos rupeaa tulemaan liikaa puhelin soimaan. Niin. Joo. Joo, ne on ollut kyllä herkullisia aikaa. Niistä varmaan riittäisi tarinaa niin kuin yhdeksi kokonaiseksi jaksoksi, kun rupeaisi puhumaan. Kyllä. Sitten kun sä tulit sieltä Jenkeistä takaisin, niin tota, sulle aukesi hieno tilaisuus. Tuliko se niinku suoraan vai tuliko siihen joku välivaihe, se harppihomma, eli Pepe Alkvist harp? Tuliko se heti, kun sä tulit sieltä Amerikasta Suomeen vai tota, oliko jotain pientä gäppiä siinä välissä? Kyllä siinä oli gäppiä. Mä menin tota, musiikkiliike Järvenpäähän Seinäjoelle töihin. Olin siellä osakansana duunissa ja sitten mä rupesin jossain vaiheessa suunnittelemaan, että kyllä mä nyt varmaan sitten lähden takaisin sinne. Et vaikka mua ei alun perin ei kiinnostanut. Niin kun... Mikä sinne veti takaisin? No ei, se oli se mahdollisuus, että pääsis kumminkin niin kun tekemään niin kun musan kanssa duunia. Mutta alun perin mua ei niin kun se kaupunki sinänsä kiinnostanut tai... Ehkä on kuitenkin niin paljon eurooppalainen. Mutta joka tapauksessa oli suunnitelmat aika pitkällä ja sitten tota, Kaartamonessa ja Alkvistin Pepe soitti, että nyt olisi tämmöinen tilanne, että Anssi lähtee Havana Blackin kanssa Amerikkaan, että meillä on rumpalin paikka auki. Ja sitten mä taisin itse asiassa sanoa, että voinko mä päivän miettiä. Mikäli mä oikein muistan, niin tota, mutta kyllä se sitten heti selvisi siinä, että joo, että tämähän on ihan ainutlaatuinen mahdollisuus päästä soittamaan tuollaista mielimusaa ja näiden kavereiden kanssa. Niin ehkä se semmoinen Suomen A-ryhmä oli melkeinpä kasassa silloin siihen. No kyllä, se, joo, kyllä näin on. Siinä purkassa. No Anssin saappaat oli aika isot täytettäväksi kyllä. Että. Oli siis hulluuttahan se oli sitten niin kuin jälkeenpäin ajateltuna, että mutta tota, ei... Mä jotenkin otin sen siltä kannalta, että tämä on kivaa. Niinpä. Mennään soittaa niinpä. Ja pidetään hauskaa ja katsotaan, tuleeko tästä mitään. Niin. No siis siitähän tuli. Siitä tuli sitten, joo. Joo, koska niin kuin itse tykkään toki niistä Anssinkin levyttämistä jutuista, mutta nämä sunkin levyttämät on kyllä todella hyvin tehtyä tavaraa. Että kiitos. Pidän itse niistä henkilökohtaisesti paljon. Ja tuota niin, kolme... Pitkä soittoa varmaan. Joo, niin sä olit mukana. Muistan. Ja Jarmo soittaa, että ei se. Joo, no, Jarmo, mutta joo. Jarmo sanoo faktat sitten. Joo, no mutta tuota, niin, siinäkin te teitte paljon keikkoja ympäri Suomen. Joo, oliko tosi. Oliko ihan ympäri Eurooppaa? Vai? Joo, tosi paljon. Me käytiin 2 kertaa Euroopassa. Toisella kertaa oltiin me 3 viikkoa ja toisella kertaa, en mä muista, 2 viikkoa. Joo. Missä Keski-Eurooppaa vai? Ihan ympäri Keski-Eurooppaa, joo. Että Saksa, Hollanti, Belgia, Itävalta, Sveitsi. Joo. Niissä tuommoinen musa uppoo varmaan. Joo, kyllä siihen aikaan oli tuommoiselle musalle oli, niin kuin, oli kysyntää. Että. Joo. Mutta eihän me siellä sillä tavalla, niin kuin, ei voi sanoa, että mitään läpilyöntiä olisi.
oliko edes lähellä tämmöinen niin kuin kansainvälinen läpimurto tällä porukalla, koska niin kuin aineksiahan siihen olisi ollut. Joo, mutta mä en tiedä siitä puolesta kyllä mitään, että en kiinnittänyt huomiota, että joo. Se oli vaan niin, oli kiva päästä soittamaan sinne kyrhimään. Me käytiin muun muassa, yksi mikä jäi kyllä mieleen oli, koska mikähän se vuosi oli, oltiinko me heti 91 siellä, 92, ja oli just toi niin kuin, oli muuri murtunut. Okay. Ja me käytiin entisen Itä-Saksan puolella myös muutama keikka. Se oli kyllä niin kuin hurja kokemus niin kuin nähdä niitä. Mulla on vieläkin mielessä kuva, kun jostain korkealta ajetaan tuollaiseen kaupunki Laaksossa, ja se oli ihan musta ja harmaa se kaupunki. Okay. Niin kuin, se oli siis Itä-Saksan puolella. Joo. Mä en muista, mikä se kaupunki oli, mutta se on jäänyt vaan mieleen, että ei siis mitään väriä missään. Joo. Joo. Se sitten, oli varmaan se Itä-Saksan rakennustyylikin vähän semmoinen aika harmaa. Että niin, ja sitten kun ei, en mä tiedä, ei kai mitään korjattu, en tiedä. Niin, että se oli ränsistynyt myöskin. Joo, mutta sitten Itä-Berliini oli tietysti vielä siinä vaiheessa hyvinkin paljon se vanha Itä-Berliini. Joo. Se oli aika kokemus. Varmasti. Okei, no mutta harppi sitten loppu jossain kohti. Niin, se olikohan se 95-96, että sen jälkeen, mehän ollaan tehtiin nyt tässä 2-3 vuotta sitten tehtiin joo. Kyllä rundi. Joo. Miten se vastaanotettiin se? Tosi hyvin, se oli tosi hyvin. Onko oli tulossa vielä jatkoa sille? Siis kyllä me ollaan niin kuin ehdottomasti, jos vaan kysyntää on. Että niin. Aivan. Ei se sen kummempaa. No, mutta sitten harpin jälkeen, mitä sulle sitten tuli eteen? No sitä kautta tuli sitten kun tutustui ihmisiin ja kaikkeen, niin tuli kaiken maailman freelance-hommia, että siinä toi, mä olin Kärkisen Kaija ja Kallion Ilenbändissä siinä 90-luvun, kun ne aloitti puolivälissä, mutta sitten tuli toi Sirkassalon Aki. Just, ja se onkin aika merkittävä pätkä. Se oli erittäin merkittävä. Mä olin siinä niin kuin alusta lähtien, paitsi että Anssi soitti siinä sen ekan levyn. Mä soitin sitten pari raitaa siihen uusintapainokselle, mutta sitten niin kuin, mä olin sitten niin kuin tavallaan koko sen 10 vuotta olin siinä. Just. Ja niin Hurmerintojen, Maarit ja Sami Hurmerinnan bändi tuli samoihin aikoihin. Joo, ja sä olit siinä kanssa. Joo, siinäkin meni 10 vuotta. Okei. No mutta se Sirkesalo-juttuhan oli kyllä, niin kuin, en tiedä mihin kaikkeen, siinäkin olisi vielä voinut yltää, jos se olisi se tarina vaan jatkunut, mutta kun se sitten traagisesti loppui, niin. Sille tietysti kukaan ei voi mitään, mutta se on jäänyt sen musa elämään kyllä tosi vahvana. Että se joo, soi niin kuin radiossakin tänäkin päivänä tosi paljon Sirkesalon biisi. Joo, no mä oon tosi huono kuuntelemaan radiota, mutta hienoa jos soi, koska se oli täysin uudenlaista niin kuin popmusaa. Joo. Ja mä muistan erittäin pari juttua liittyen tähän, niin mä muistan ensimmäisen kerran, kun se oli, olisiko se nyt sitten ollut 94 kesällä tai jotain, ja istun autossa jonkun kyydissä ja radiosta tulee Mustan kipeä. Niin mä olin, että mitä tämä on, että eihän, siis soul-musaa suomeksi, mikä toimii. Että eihän tämä ole mahdollista. Niin. Ja niin kuin omaa mielimusaa sitten. Niin. Että mikä tämä on, ja rupesi ottaa selvää. Ja no sitten vähän aikaa meni eteenpäin, niin Nykäsen Anssi Häissä Tavastialla, ne soitti pari biisiä Sirkesalon kanssa. Ja mä tiesin siinä vaiheessa, että mä tiesin myös, että Aki lähtee rundille väistämättä, ja mä tiesin, että Anssi ei pääse sille rundille. Sillä oli jotain muuta. Mutta sä laitoit monoa. Joo. Oven väliin. Mä en siis, mä menin heti niiden keikan jälkeen takahuoneeseen, esittelin itseni Akille. Ja sit sanoin ohimennen, että niin, että jos sulle tulee tarvetta, niin mä mielelläni lähden kyllä. Et vähän puhuttiin, se tiesi mut kyllä, että mä soitan Alkvistin Pepen kanssa ja tollaista. Sitten meni 2 päivää, niin se soitti. Se oli itse saanut selville, että Anssi ei pääse rundille. Just näin. Niin,
Mä olin niin kuin, se on ainut kerta, kun mä oon niin kuin tukkinut johonkin bändiin. Okay. Sillä lailla vähän kyynärpäin. Mutta se tuotanto on kyllä ihan todella, todella rautainen tuotanto, mitä sillä on. Joo, ne on kaikki levyt on hienosti tehty. Että siellä on pari ekaa on Kaartamo Esan tuotantoa. Joo. Ja sitten toi Vitikan Pekka on ollut tuottamassa ja Nylundin Niklas ja muitakin. Joo. Mutta että se on erittäin korkealaatuista kyllä munkin mielestä. Silloin samoihin aikoihin tietysti sulla varmaan pyöri koko ajan tämmöiset sessioduunit myöskin Suomessa. Eli sä varmaan paljon joudut tekemään myös studiotöitä. Kyllä niitä oli erilaisia freelance-hommia oli, että ihan niitä näitä koko ajan joo. Niin Esa Elorannan levyjä. Niin, niin joo, niin siis nyt myöhemmin kyllä. Joo. En mä muista monta levyä. Me ollaan tehty samalla jengillä Esan levyjä. Joo, ja ne on kyllä kans niin hienoa tuotantoa. Mä itse dikkaan kyllä niitä. Se on kiva kuulla, koska Esa ansaitsee sen kyllä ja tekee hienoa oma stailia. Kyllä. Tekee sitä. Kyllä. Ja me ollaan tehty oikeastaan samalla jengillä koko ajan, että ihan pienillä muutoksilla. Niin, ollaan tosiaan tehty niitä levyjä. Mä en enää muista monella, kun mä oon ollut. Mutta monella kyllä. Joo. Kiva tehdä niitä levyjä. Ja siis niin kuin kuulee, että se komppi on kyllä ihan älyttömän hyvä siellä. Että se on hyvä, jos näin on. Joo. Se on siis hyvät katsojat. Se on Harri Alako, jolla on komppi, joka niissä biiseissä ja samoin niissä Sirkessä on hyvissä. Niin, no mä kyllä mielelläni annan kunniaa myös niin kuin varsinkin basisteille, että se on muuten totta. Hyvien basistien kanssa. Se on muuten niin totta, kun nyt tulit juuri oikeaan asiaan, koska niin kuin pelkästään se ei ole aina rumpalin ansiota. Ei todellakaan. Rytmiryhmä. Se on rytmiryhmä. Totta kai kaikkien pitää soittaa, jos niin kuin soitetaan rytmimusaa, niin kaikkien pitää soittaa rytmimusaa. Kyllä. Ja siis rumpalin ominaisuudessa niin tulee kyllä myös kiinnitettyä usein bassoraitoihinkin huomiota. Joo, kyllä. Ja niin. Ehdottomasti, joo. Se on hyvä pointti, hyvä nosto. Hmm. Basistit kunniaan. Ehdottomasti. No mutta siis ura on kuitenkin niin kuin jatkunut näihin päiviin saakka edelleen hyvin kiivana, että sä elätät itsesi tällä työllä. Ja, kyllä, ja joo. Niin, nykyään aika paljon TV-työtäkin oot tehnyt sitten noissa, tai ainakin jonkun verran, se Tanssii tähtien kanssa -ohjelma nyt ainakin. Ja joo, ja on tuossa ollut muitakin ohjelmia, mitä ollaan tehty tässä vuosien varrella, mutta se nyt on semmoinen, mikä jatkuu. Joo. Siinä on kanssa aina, niin kuin, en ole nyt katsonut viimeisintä tuotantokautta ollenkaan, mutta näitä edellisiä aina jonkun verran vilkuilu nimenomaan sen takia, että se bändi on niin loistava siinä. Ja Sami Pitkämö laulu soundi on kyllä ihan maaginen. Ja niin sekin on Pohjanmaan poikia. On, joo, Kauhajalta. Joo. Niin se on kyllä hieno kokoonpano, mikä siinä on. Ja ne sovitukset, mitä te teette siellä, niin ne on ihan mahtavia. En tiedä, kuka ne sitten teillä loihti. Onko se Pitkämö vai kuka? Siis meillä on eri, kun meillä on ensiksi, siis me saadaan niin kuin ne pätkät niistä biiseistä, koska nehän on niin kuin 1,5 minuuttisia. Ne on ensiksi ne biisit valittu Samin tanssijoiden ja tuotannon toimesta. Joo. Ja niin kuin tähtioppilaita. Aivan. Ja sitten kun ne on leikattu ne biisit, ja, niin sitten tehdään aina jaksoa kohti, niin kuin kirjoitetaan arrit. Ja meillä on, siinä on bändin sisältä tulee ja sitten on pari ulkopuolista kirjoittajaa, jotka kirjoittaa. Että. Eli sä pääsit itsekin vaikuttaa esimerkiksi paljon siihen, että mitä sä soitat siellä? No siis se tarkoitus on, että soitetaan se, mikä se esimerkki on, koska niin kuin ne oppilaat ja niillä on se versio. Just näin, joo. Ja he usein ottaa, saattaa olla hyvinkin tarkkoja, joo, kaikista pienistäkin jutuista. Niin, enimmäkseen pyritään. Menee yksi yhteen. Tai aina pyritään menemään siihen, mutta totta kai siellä vapauksiakin otetaan välillä. Että. Sekoitetaan vähän tanssijoiden rytmiä. Kyllä. No, mutta se on myös mielenkiintoinen projekti ja se on pitkään ollut TV:ssä ja hirveän suosittu ohjelma. Se on kyllä, joo, näin on.